No niin, nyt kun on Puustokissa rauha maassa ja ihmisillä hyvä tahto, niin voitaisiin päästä Stamina-lavalle. Joo, seuraavassa nähdäänkin, miten se Hiilsen linko pyörii. Yksi Suomen tämän hetken kuumimpiin nimiin kuuluva bändi on metallin raskaasen sarjaan kuuluva Stamina. Bändin laulaja Antti Hyyrynen valottaa hieman, mistä kaikki sai alkunsa. Olkkosen känni horinoista me oltiin Lemi diskossa ja kitaristi tuli spiikkaa minulle ja meidän ensimmäiselle basistille, että jätkät vitti, työ soitatte heviä, niin pistää bändi pystyyn, että soitaan metallikaa. Ja periaatteessa tämä meidän veliin Olkkonen kolmikko kasassa jo niinku ihan alkumetreiltä asti. Itä-Suomesta tulee paljon juuri raskasta musiikkia soittavia bändejä. Se saattaa juontaa juurensa aikaisempien bändien suosiosta. Nyt on ehkä käynyt niin hyvä sauma, että kun yksi on menestynyt, eli Hynynen, niin ne on saanut pyydettyä niinku niitä kaverit, eli Annalat veljeksineen niinku hommia. Ne on päässyt keikalle ja sitten ne on hoitanut eteenpäin. Se on ketjureaktio ja kaikki johtaa Hynysen Jouni, joka on sikamieheksi, mutta I love him. Vaikka menestystä tuleekin paljon, ei Miljonääriklubille ole vielä asiaa. Totuuden nimissä, kun me nyt kierretään kaikki viikonloput kesällä kesävestareita, kyllä niistä nyt jotain tulee, mutta kyllä se loppujen lopuksi on niin nappikauppaa tämmöisen heavy metalin kanssa, että ei kannata vielä mitenkään niinku lähteä ajattelemaan, että me ostettaisiin autoja tai mitään. Enemmänkin ehkä polkupyörä loppukesästä. Rockarille maistuu railakas elämäntyyli ja niin myös Staminan pojille. Toivottavasti äiti ei katso. Totuus on vitti, että me juodaan kaljaa aika paljon. Mä en tiedä paljon bändit juo normaalisti kaljaa, mutta Stamina juopottelee. Varsinkin nyt kun me saatiin Raideri kuntoon tänä vuonna. Meillä on 2 olutkoria aina pitäisi olla. Ei ole joka paikassa. Hyvin nopeasti ne menee suusta alas. Kato, hei nyt jos saa kameraan käännettyä. Siellä on, ei, ne menee rumpali jahtaa basisti ja lyö kapuloilla. Voi perkele mitä jätkiä. Kake, tuohon näyttää naamassa. Hei. Me tehdään hassut biisit ja hassut videot johtuu siitä, että me ollaan niin tylsiä jätkiä, että me tahdotaan piristää elämää ja me tahdotaan kehittää jotain muuta kuin sitä perinteistä normaalia. Stamina on parasta, mitä me on tehnyt Hostialassa. No siinä tukkaheiluja oli pojilla rento meininki. Kyllä vain. Ja siinähän olikin nyt tämänkertainen Puustok-spesiaali. Pitääköhän lippu korkealla ja se on moro. Morjens.